Minä olen Sami Makkonen tuolta Savonlinnasta ja ikä on 28 vuotta. Minä haluaisin tuoda improrapin Suomeen yhdeksi päägenreeksi ja sitä kautta on tehnyt töitä. Tänä vuonna on niinku päälle 100 keikkaa tullut tehty niinku improvisaatiorapin osalta. Anna palaa! Aina pelottaa siinä vaiheessa, kun menee sinne lavalle, etenkin näin isossa konseptissa, kun televisio ja kun äiti näkee tämän kuitenkin sitten. Niin tämä on vähän jännittävä, mutta kyllä minä luulen, että se mennään aika hyvillä. Minä ajattelin esittää tuomareille semmoisen homman, että ne saa kertoa mulle, mitä minä esitän. 5, 4, 3, 2, 1. Morjesta! Minä yritän kaikkini. Ai sä tulit nyt päivän aikana vai kipeäksi? Joo, aamulla oli hyvä. Mikä sun nimi on? Sami. Sami Makkonen. Okay. Mitä sä teet? Minä opiskelen tällä hetkellä sitten työkseni tein improvisaatioräppiä. Improvisaatioräppiä. Minkälainen musa on lähellä sydäntä? Räppi varmasti. Räppi on aika lähellä sydäntä. Onko mitään muuta? Kuuntelen punkkia aika paljon kanssa. Okei. Okay. Nätti. Mitä sä aiot vetää meillä? Kertoketyö. Anteeksi? Kertoketyö. Anna vaikka Michaelin tunnetilaa sieltä. Siis mikä? Ihan mikä tunnetila vaan. Että me saadaan päättää, kertokaa te. Ai me saadaan päättää mikä biisi. Okei, mä sanoisin, että... Niin. Backstroke lover always hiding in the covers till I talk to you, daddy and say, I said, walk this way. Vähän semmonen rytmi tuon päälle. Semmonen party time. Okei. Okay. Suvi, anna joku sana. Ota Michael hetki, kun hän vielä kertoo. Sä funky groove. Karkki. Karkki, okei. Okay. Anna joku aihe. Temppeli. Mitä aihe on temppeli? Yeah, temppeli. Temppelijuhlat, temppelijuhlat. Liikkuu vaikka joku paikka. Parkana. Onks tää joku freestyle-räppäri? No ihan sama. Siinä kohtaa sampai ikinä alla niinku flossaa. Mulla on karkki temppeli jossain kaukana tuolla parkanossa. Voisin tehdä siitä ilosta, vaikka sitä biisiä. Mun temppeli kartanossa on 100 000 biisiä. Tai ainakin voisi olla, mikä tässä vielä väärä. Otahan koira mukaansa 5 ääntä. Tai ainakin voisi sitten tulla. Ja voi olla, että on leipuri, karkkileipuri, mulla kävi hyvä pulla. Mutta silti tässä kohtaa pitää henkeä vielä haukkoon. En oo ikinä Saara nähnyt, että naisella on 4 kaula-aukkoa. Tai ainakin voisi olla. Iskeen Sampan protokolla menee ohi siinä kohta 6-0. Mutta silti tää homma vielä tässä kerkesi. Jokaiselle teille rakenna vielä semmosen karkkitemppeli. Mihin meette? Silti MC Sampa ei oo ikinä kliseinen. Mä oon yhtä maukas tällä hetkellä kuin Fatseri sininen. Ainakin se maistuu. Homma vielä haihtuu. Nyt te tiedätte, kun mä laittaa X-Factory time. Vähän lähti jännityksellä alussa, mutta... Ja kipeänä! Oh yes! Wow. Mä en ole ikinä laulannut mun kaula-aukoista. Niin, aika hullu suoritus, koska tässä ihmiset jännittää helposti aika paljon. Varmaan äijäkin jännittää helposti. Ja silloin varmasti on paljon muitakin asioita mielessä kuin freestyle-sanoja, mitä voi heittää. Haluatteko te sanoa jotain? Mä haluaisin sanoa, että kyllä. Mennään hei heti äänestykseen. Mä haluun ainakin nähdä sut jatkossa, joten kyllä. Ehdottomasti. Kysettäkää sitä. Kyllä, kyllä, kyllä. Kyllä! Suvi. Kyllä. 4 kyllä. Älä torstai. Älä tuu kättelee, muuten me kätetään. Tuo kätellään torstai ja nyt vitamiinia paljon ja kuumaa teet. Tähän on sitä parasta. Ei taas voi, tää parempaa ei ookaan. Siis jätkällä on pokka ja rohkenee siitä. Okei, antakaa mulle aihe. Okei, tästä tulee. Ei, ihan kipeä. Ai niin! Sitten ottaa vielä samassa hississä. Kaukohali! Kaukohali! Hei, hissimatkan ajaksi, hissimusiikiksi. Voit sä heittää pienet freestylit? Heitetään freestylit vaikka näistä bileistä. Meillä on täällä viiviä, pitää räpätä vielä ilestä. Mut silti MC Sampa on aina vaan paras. Etkö huomaa yhtä asiaa, nää kerrokset ei mene alas. Sieltä pitää painaa. Joku päivä saat minulta tämän painaminen lainaa. Mut silti tää homma pitää kaataa. Hissimatkan ajaksi pitää pyykkiä vielä naa. Hei! Sitten